Hallikausi 2013 on varmastikin tähän asti ollut oman uran semmoinen kohokohta. Juoksin useampaan otteeseen naisten 400 metrin Suomen ennätyksen. Paransin sitä itse sen hallikauden aikana muutaman kerran. Ja sitten samalla siellä maaliskuussa syntyi Euroopan mestaruuskisoissa sitten myöskin nuorten edelleen voimassa oleva Euroopan ennätys. Ja silleen kyllä kaikin puolin onnistunut kausi. Ja olisiko sijoitus sitten loppuviimein ollut 7. niissä EM-kisoissa. Et silleen kyllä ihan hyvä kausi. Kauden 2013 tai hallikauden 2013 jälkeen, niin sitten oikeastaan ongelmat alkoi. Voisi kuvata sanalla vamma helvetti. Mulla tuli heti selkäongelmia hallikauden jälkeen silloin keväällä. Ja kesä 2013, jonka piti olla sit unelmien kesä, niin oikeastaan sitä aika lailla murskaksi. Joo, tosiaan kilpailutauko on nyt ollut noin 5 vuotta ja useampia loukkaantumisia mahtunut tähän väliin. Et mulla on selkä hajonnut 3 kertaa. Sen lisäksi on ollut kaikennäköistä pientä muuta vaivaa. Ja sitten 2017 niin ehkä semmoinen isoin vamma, mikä vaati sitten leikkaushoitoa, niin oli tuo kantapäässä. Et sieltä hiottiin ylimääräistä luutumaa pois. Rasitusmurtuma selässä toistamiseen silloin. Ja sitten alkoi semmoinen niinku siitä oikeastaan siitä selkävammasta niin monen vuoden semmoinen niinku piina, että se selkävamma oli oikeastaan vaan sit alkua. Vaikka selkävammasta kuntouduin, niin sit alkoi semmoinen henkinen ja fyysinen selkeästi semmoinen loppuun palaminen. Ja se sit kulminoitu siihen, että 2014 kesä jäi viimeiseksi kaudeksi, mitä on tähän asti kilpaillut. Mutta siis kuntoutumisprosessia on joutunut käymään ihan alusta asti aika monta kertaa. Ja ei ne nyt mitään ihan kivoja juttuja ollut. Että, kyllä siinä tulee semmoinen vähän epäusko. Usko varsinkin sen selän kanssa, kun se on sen 3 kertaa hajannut ihan kunnolla. Että nyt taasko ja miksi. Useimmiten se on just miksi. Kysymys, mikä tulee ensimmäisenä, ja sitten semmoinen tietynlainen ehkä syyttely niin kuin itsensä kohtaan, että onko nyt tehnyt jotakin tosi radikaalisti väärin ja mistä johtuu, että on niin kuin uusiutuu vamma, mitä on mennyt niin kuin harjoituksellisesti tai palautumisessa väärin. Ja kun sitten alkusokissa toipuu, niin sitten alkaa monesti sitten semmoinen älytön motivaatio, että no kyllä tästä nyt tehdään vielä paremmin tämä prosessia, niin kuin hirveällä innolla suunnitteleekin sitä kuntoutumista. Sitten siinä saattaa mennä muutama viikko tai kuukausi, kunnes sitten vasta ehkä se hyväksyntä tulee tai niin kuin lyö tavallaan siihen todellisuuteen, että nyt on oikeasti vamma, että en pääse tekemään lainomasta harjoittelua vielä aikoihin. Varsinkin leikkauksen ja murtuman kohdalla niin puhutaan useista kuukausista, kun ei juosta tai hypitä. Et se on, kyllä siinä tulee sellaisia suvantavaiheita, että ei ihan hirveästi kiinnosta sieltä kotoa lähteä tekemään yhtään mitään. Mutta toisaalta taas sitten kyllä ne prosessit on ollut mun mielestä jollakin tapaa helpompia, mitä vanhemmaksi on tullut. Fyysisten vammojen lisäksi sitten oikeastaan ehkä rankimmat kokemukset on ollut niinku henkisellä puolella. Et mulla on diagnosoitu keskivaikea masennus 2015 ja juuri tähän sitten psykoterapiaa myöskin sain kuntouttavaa semmoista 3 vuoden ajan. Ja siihen myöskin liittyy tämmöistä tietyn asteista niin kuin ahdistuneisuutta. Ja mä oon myöskin 1,5 vuotta syönyt mielialalääkkeitä ja on ollut tosi rajoja nukahtamisoireita ja muita. Ja mikä sitten tähän nyt on ajanut, niin olettaisin, että semmoinen kokonaisvaltainen fyysinen ja niin kuin henkinen ylikuormitus, alipalautuminen, että pitkältä ajanjaksolta kertynyt kuormaa, mitä sitten oireili niin, että ei pääsekään sit sängystä ylös. Kyllä, no noista nyt on jonkin verran jo aikaa, mutta se masennuskin on semmoinen, että ei se niinku poistu siitä hetkessä se olotila ja semmoisia niinku alakuloisia pätkiä saattaa edelleenkin tulla tai semmoisia selkeästi niinku alavireisempiä pätkiä. Et sitä pitää ostaa myöskin sitä omaa mielialaa ja henkistä jaksamista seurailla. Ja
sit mä luulen, että siihen henkisen, kuorman päälle, niin osittain sit, kun ei pystynyt fyysisesti urheilemaan, niin sitten jollakin tavalla piti sitä omaa elämää kontrolloida. Niin sitten on myöskin jonkin verran niinku semmoista syömishäiriö taustaa, ruokavaliokikkailua ollut myöskin, mutta joo, siis henkinen valmentautuminen on aina ollut tärkeää. Nuoremmalla iällä siis oli paljon ehkä semmoista niinku mentorointia enemmän entisten urheilijoiden ja sitten tukitiimin kanssa siinä ympärillä. Mutta sitten kun nämä isot ongelmat alkoi, niin silloinen olympiakomitean, tai itse asiassa nykyinenkin olympiakomitean urheilupsykologi on ollut apuna, jatkuu edelleen urheilupsykologia itse asiassa saman terapeutin kanssa, kenen kanssa psykoterapiakin kävi, niin hän on myös urheilupsykologi. Niin edelleen siis nähdään kyllä useamman kerran kuukaudessa ja varmasti tulee olemaan osa uraa ihan sinne loppuun asti. Ihminenhän ei ole mikään kone eikä urheilija ole kone. Ensimmäinen paluukisa niin toivottavasti on suhteellisen rauhallinen ja semmoinen, että saa sen niinku kisan vietyä lähdöstä maaliin asti ehjänä. Tuloksella ei niin väliä. Mutta sitten sen jälkeen mä toivon, että tavallaan se lähtisi siitä taas silleen rullaamaan. Vähän siis tuon 5 vuoden aikana niin on ollut tosi lähellä kyllä kisaamistakin muutamaan otteeseen. Et niin, reeneissähän nyt ei ihan saa semmoista kilpailufiilistä tai kilpailun omasta tilannetta. Mutta kyllä mä nyt ihan tosissani olen ensi kesänä palaamassa takaisin kisoihin. Ja ensi kesänä muun muassa universiaadit, mihin mä vielä mahdun mukaan, niin se on semmoinen tavoite, että haluaisin kisata siellä. Jos olisin tiennyt 5 vuotta sitten, että tulee 5 vuoden kilpailutauko, niin varmaan ensimmäinen vastaus olisi, että en todellakaan olisi niin kuin tässä tai en olisi jatkanut, mutta sitten taas toisaalta niin kuin joo, että kyllä tässä on oppinut matkan varrella niin paljon asioita niin itsestään ja muista. Ja on sitten tapahtunut niin kuin muita hyviä juttuja urheilun ulkopuolella. Et on saanut opiskelupaikan ja tavannut uusia ihmisiä, ollut vähän työelämässä ja muuta. Ja niitä ei tietenkään olisi ilman sitä kilpailutaukoa tullut. Ja tietenkin sitten oppinut omasta kropastansa ja siitä urheilijan niin kuin matkasta kohti sitä huippua niin aika paljon.